No niin, terve taas. Ajattelin tässä vähän käydä viime viikkojen voimailu-uutisia niin kuin läpi, että voimailussa tapahtui aika hienoja juttuja tässä viime männä viikolla, että Tuomas Hautalan kanssa tuossa on vähän puhuttu ja oltu yhteydessä ja olikin tuossa ennen kuin Tuomas teki noin järkyttävät tulokset, niin puhuttiin ja tässä justiin pistetään videolle pyöriin siihen alakulmaan, mutta Tuomas pisti mulle tosiaan ennen tota 330 kilon kyykkyä videon tästä 270 kolmesta kolmosesta. Ja itse mietin jo silloin, että näyttää aika hyvältä, että liikenopeus on aika kohdallaan ja näyttää aika varmalta tekeminen, mutta en kyllä osannut niin kuin itse ajatella, että Tuomas on tosiaan kyykkäs 330 kiloa tässä näin ja vanha ennätys on niin kuin oli 315 kiloa, että en kyllä ihan odottanut tuommoista irtiottoa mieheltä, että nyt tosiaan pistetään pyöriin näitä, että tässä on 270 kiloa, 290 kiloa, sitten tulee 310 kiloa, että ollaan lähellä jo vanhaa ennätystä ja ihan paperia. Sitten onkin jo maksimiraudat 330 kiloa, 30 kiloa niin kuin tangossa. Että Suomen ennätys 105 kilon sarjassahan on tällä hetkellä Järvisalonen Einolla 305,5 kiloa. Että Jahka Tuomas tästä pääsee kisalavoille ja on se vähän kyllä paino jo ylös viedessä, mutta pieni vara oli, näytti, että olisi jopa 2,5 kilon vara ollut. Ja sitten hulluinta ehkä koko hommassa oli niin kuin se, että itsellä ainakin paikat tulee kyykkyreeneistä sen verran kipeäksi, että seuraavana päivänä on turha kuvitellakaan mitään tota kovempaa kyykkyä tai maastavetoa. Niin Tuomas meni ja räväytti sitten tosiaan seuraavana päivänä sen 410 kilon vedon, mikä tuossa nyt uutiskynnystäkin on jonkun verran rikkonut. Että tässä on 330 kiloa, paina yhtään mitään. Sitten tämä 370 kiloa on sikäli näyttää tosi hyvältä, että Tuomaksen kisaennätys on 380 kiloa. Tässä nyt tietysti on remmit, mutta eihän toi niinku paina voimien puolesta mitään, että jos miehellä vaan puristusvoima piisaa, niin toi tulee kyllä ihan varmasti. Ja sitten tämä ihan käsittämätön, tämä 410 kiloa, että näitä ei niinku, taitaa ihan kourallinen ihmisiä en tähän Tuomaksen painoon niinku pystyä vetämään tämmöisiä rautoja, että onhan tämä niinku ihan käsittämätön. Ja Tuomasmainen tuuletus, eli ei yhtään mitään. Sitten tosiaan noita ajattelin tuossa vähän käydä, että kuinka kovasta varmasti kaikille nyt on tuttu nimi Hautala jo muutenkin, mutta tästä näin tosiaan Eino on onnistunut nipistään itselleen nyt tuon 105 kilon kyykyn Suomen ennätyksen tuolla 305,5. Mutta sitten maastavedossa Tuomaksella on 93, 105 kilo ja 120 kilon niin kuin Suomen ennätykset. Ja yhteistuloksessakin on 93, 105 ja 120 painoluokkien Suomen ennätykset. Että puhutaan kyllä aika ylivoimaisesta urheilijasta niin kuin tällä hetkellä. Että saa Einokin pistää vähän kaasupoliinta päälle, jos meinaa joskus ohi mennä. Että ei oikein näytä siltä, että Tuomakselle haastajaa niin kuin löytyy, mutta tässä on nyt tosiaan iltapäivälehtiä myöten niin kuin uutiskynnys rikkonut voimailun osalta, mikä on aina hienoa, että Tuomas tosiaan tuolla 410 kilon vedolla ja sitten tota Saarionjäri kävi tuolla varustenoston SM-kisoissa nyppäämässä uuden Suomen ennätyksen 380,5 kiloa, että tähän voisi alle pistää kommenttia, että kumman uskotte ensin vetävän sen 400, että onko toi Superin Jari Saario vai Hautalan Tuomas kumpi onnistuu vetämään Suomessa ensimmäisenä 400 kiloa voimanostoliiton alla. Jättäkää kommenttia sinne alle ja
kertokaa, pidittekö tämmöisestä, että pitäisikö näitä tehdä lisää vai heittää roski. Morjes!